niin matka jatkuu Dichingiin tai Shangri-Lahan. Tää on 1,5 tunnin junamatka, vaan maksoi 10, vähän halvempi. Nämä muut junamatkat on ollut yllättävän kalliita. Hieno asema. Tääkin on lentokenttä. Securityn läpi ja Jep, passilla tosta. liput. Toista. Eli vielä. Tää on hirveän pitkä. Iso on asema taas. 90. Ihan tuollainen. No niin. Ollaan matkalla. Dichingiin eli Shangri-Lahan. Jep. Se on meidän seuraava kohde. Ja katsotaan, niin meillä on vähän suunnitelmat siitä vielä niin eteenpäin auki, että mitä me tehdään. Koska nyt kun me skipattiinkin toi Tiger Leapin Meillä on niin 2 ylimääräispäivää tässä. niin Tai oikeastaan 3. meillä on nyt vähän niin viikko aikaa käydä 2 paikkaa tai 3 paikkaa. Niin, Riippuen mitä me haluamme. mutta juna tuolta Shangri-Lasta Chongqingiin, minne me ollaan suunnitelman mukaan menossa seuraavaksi, niin se on 13,5 tuntia. Et se me skipataan. Niin, koska lento on vaan parikymppiä kalliimpi ja kestää 2 tuntia. Jep. No niin, otettiin tää. Täällä olisi tosi kiva katsella kauniita vuoristomaisemia, mutta nämä kiinalaiset on rakentanut tunneli joka ikisen puolen ali. Me vaan mennään tunnelissa tunneliin, eikä nähdä oikeastaan yhtään mitään. Nämä tunnelit on sika pitkiä, tää on varmaan kestänyt 10 minuuttia kohta tää tunneli. Saavuttiin just Shangri-Laan ja tsekattiin sisään hotelliin ja tää on ihan makea 25 € yö. Tässä on vielä oma parvekekin tässä. Ja tähän kuuluu aamiainen. Vuoristonäköala. Tää on kyllä siisti tää vanha kaupunki, ihan tää niinku keskusta. Vaikka nää on tietenkin remontoitu nää talot näyttämään tältä. Ja paljon rakennetaan koko ajan, niin on tää on silti tosi hieno, tosi kuvauksellinen. Tähän siisti tää Guishanin temppeli täältä Shangri-Lassa. Tää on siis Tiibetin buddhalaisia. Tää on Tiibetin aluetta jo. Täällä on tää on tosi pyhä paikka. Paikallisessa käytössä temppelissä rukoilemassa ja tässä. Takana on maailman isoin rukouspyörä. Tuo on ihan siisti tuolta temppelistä, ei saanut ottaa videota eikä kuvia yhtään. Aika vaikuttava, se on iso Buddha, kultainen Buddha-patsas tuolla. Ja vähän semmoista buddhalaismusiikkia, laulua. Tosi vaikuttava. Tultiin tähän katukeittiöön syömään, kun tuli niin hyvä tuoksu. Ei voitu vaan kävellä ohi, niin tässä on tiibetiläistä jakkia ja sieniä. Hyvän näköinen setti ja tosi maukasta kyllä. Otettiin taksi tuolta kylältä tänne Napahai ruohoalueelle. Tää on ihan siisti tämmönen tosi iso
tasan, kun täältä on jakkeja ja hevosia. Vähän tylsä, kun tässä on niinku asutusta tää niinku koko tän alueen kaikilla puolilla oikeastaan. Tää ei ole semmoista wildernessiä, mitä me toivottiin. Katos. Nice. Tää on ihan siisti tää alue, kun tää on siis sadekauden aikaa eli kesäkuussa ja heinäkuussa tää muuttuu isoksi jälveksi. Nyt kun on kuivakausi keväällä, niin tuo jälvi kuivuu oikeastaan melkein kokonaan. Tää voi kävellä ihan vapaasti. Tää on Yunnanin isoin buddhalaistemppeli. Oltiin kävelemässä tossa tiellä. Tuolla kaukana järven toisella puolella, mutta löydettiin tämmönen pieni polku. Nyt tultiin tänne, täällä ei oikeastaan ketään. Kaikki ihmiset on tuolla alhaalla tietenkin. Vähän kiva. Tuo näkyy toi temppeli. Tää on tämmönen suljettu kaupunki. Kaikki ihmiset meni shuttlebusseilla. Jep. Me käveltiin. Taas siitä temppelin katolle. Täältä on kyllä makea maisema tonne alas tonne Shangri-Laan. Tää on ihan mieletöntä tää, miten tää on rakennettu 1679. Tää on niin yksityiskohtainen ja no buddhat on sisällä ja vetää kyllä vertoja Iranin moskeijoille. Tää on ihan sikahieno. Jees, huomenta Shangri-Lasta. Nyt paistaa vihdoinkin. Varmaan eka aamu oikeesti näin porottaa. Näin hieno keli on. Hyvä, että paistaa. Me ollaan lähes bussilla tekemään toi Tiger Leaping Gorge. Semmoinen 2 päivän kaikki. Yksi maailman syvimmistä kanjoneista. Se on ihan siisti varmaan. Kiva kun sattuu tämmönen keli vielä.